Onnen risten Susanne Loji, tysten Susanne Loji, monen reagaada maatas, muhto monen pajasjattan suonjus. Ja mun eikku muistelit ofta fäärana muistelussa, mutta tiedän mä niin mun kohtaa, mutta tää oli tällä, kun me oruimme suonjus. Ja missi viessu, tekkäl puolislaakan viessu, masi lokta. Ja lokta oli just, joka hui ielen, tästä oppi sahtan paljon juotju. Ja mille ei mahti kuulas, ja ne jahti, ja mille ei mahti jälle maanaama huolimit oppi. Ja tuli juovle lahka, mullekin vaara sulli kuulla tjeje jahkas. Ja en ne jahti, leikkamaan näin kauppai maatsi, kauppu sitten joulaniesti. Ja te puolikalle, ja te olisi mii maana hui muuta, kun maita tälle jopa ostan. Ja aalo hui tälle ilän tästä, ja mii päästän herskostalla päälle tauja. Ja nuuleen, niin ostan niin mikki ja paastit. Paaste kuhtiik. Asu paaste mennään katsaa. Ja te pootti peuttalla. Pootti niä kuhtiik. Tuolle Kaarini, tuolle Elli ja niä Pirra. Ja ei tässä miskikä. Tää on te mii nohkaimet. Ja te lääni kullaan isku. Ja loukais on ni kullaan aippa, se on ni niekaan. Tässä on kullaa toppa onnusle vuellin. Mi olin puoktan louhts. Toppa onnus vuellin. Skoalakkaa toppa vatsa. Ja lääkki. En luoistaa. Ja hienaa. Mutta se on ikäl ihmin mait hienaa. Ja juokki haaves. Ja se on kuulteli kuule kertaa skoalakkaali. Päyttäällä. No tässä ottei suunnin uu issurassa. Tämä on heidän läikä, se on kalte siunaalalla ja rohkaalalla ja maippasonnella. Kun se on täällä, että on ihtoilla nuo läpi ja loukkaat, kun niinkin kuulee. Ja tässä on niin paljon otsun nahkarita niissä. Mutta eikä liitys, eikä muisteli mikkiä. Ja mikkiä, kun maana ja oli huissuudessa. No kaikka just. Se on kalli tiehkalli juokami ääli. Ja mikä te oske lävim johui palla tälle juolle häikkiä. Tälle kalka hui tjoroka, mikä tjoroikki fis ja puhkalka hui joulikis. Eikä kalka riikeeri, mille im hohpannu pajas kesso. Joo, ja levelära muistelus mus. Tällä mun kallikin kohtanuplo jahkas. Ja millä mieltä kyllä johtaan tuohon käsoro hakki. Ja tuohon aisaroivi, leim haisaroivis. Ja hui finna tjappa kyllä päivi. Hiedät mä finna päivällä ja hui liian muu. Ja tämä mun alkeinen, niin mä se vuolo kuin tjoika, no oakut. Tuohon on jaura, ilhnu kuhki. Vara mun tiedä kalli kilometra läjä. Ole vara kalli 3-4 kilometra. Ja jään niille killelle lavuuta päivä. Mä ei täällä paljon killemukka. Mä ei kalli vuulikin. Hoi soomaa, nää finna täällä. Mä oon täällä kalli mieleen. Nää mä ei kalli joikain. Mä tälle löin. Ei tälle löin vältä skuuttera. Masiin fiurut. Nää lekki kalli muhtuu. Niin muhtuu ei ole kuin päärähaka. Ja mä ikään tjoikkaimme tohko tämän jaurikaa. Ja tjoikkaimme rastaa tämän jauri. Nuppe päälle ei loppe liitä huokkuun paikki. Ja tämän jauris, tämä oli jo tämän määrä manni kiltaa. Tämä oli nuollan kaattit. Toppe lämpelkos tämän huokkuun paikille. Ja tämä oli jaarka vielä. Ja jaarka auttaa suutti. Ja tämän suhtiin, että tjoika pirra, jos alkaa päästä kaattain lompäältä. Ja mä tjoikkaimme pirra, kun piuli, koska mä ei kalkkaimme kaavistella.
Mä ei jällekään, mä ei mä näin mä oakku. Tjoikka mä vas jäädällä ja oakkuimme ja ja mä ikotan kuolienkin, kullaankin kuoli. Ja mä näin mä tjoikka mä vas käyttä. Tän mä ikäl kaafesta läin. Alki mä kaafestalla. Ja ne just, kun läin mä kaafestalla, mä ne joudi okta siitä. Takko mä että, ellu. Tämä laavikki, tämä horrohtoppi, ei sulluin, tämä johti, kun minun orhaakaan patsiltaan rääs. Ja mä itse ohkaimme ja kehtimme nielu. Ja nämä ikään tiehtän kehtikki, mä en niin arvostella, että olette faalaa siitä. Joo, ja kun tämä maa näin miettää, kun tämä jäljellä toikaimme fas uankkuut. Ja mä ei välttän tän nestse ehkä, mä ei nimen vei kuhkit. Lohkaka lentnikal, takalle pasi vuosta, läkal sotna päivä vuosta. Ka mä alkaa löksin mä rokkuttu huolikin. Mulla kaa mä ei mannikal vei lohkut. Tämä ei alta joikkei me pirraa vastuppen suhti ja tämän kaattekuor. Ja mun joikin tohko mä astan oppikehtien jäävi. Takko ruunit, saattan ruunit tilva ja mun täältä oppi nuokkuun ja niin paitsi joku lahkan järkka. Mun nuokkuun ja nuokkuun, eikä lähkuu eli ei mun kotti, mä itsekään. Ja aina kolmasi kotti on aika kehtsä pirra. Ja mun alkeen kehtsä pirra. Ja aina toppu alle lahkaa muu, aina te kuokki tolo mun pohtit. Vatsip. Eikä tämän kohtaa se mihki, tämä on mukaan kehtsä kohten. Ei ole kohtaa se mihki, ei ole kohtaa se saabi, ikälle saabää, eikä mihki, ei gränsel. Ja pohtipä muhta, meillä kallipä muhta. Tämä lähtee piulla, että muhtumin pohtipä piuli. Ja mun alkin kehtsä, tällä puolella, nu alle lahkaa, mun aina takaa. Kun säilätte mähtsä piktas. Muun mielestä se on ollut tekoa treassa, tekoa piktas halta. Helt tjahpa läpä, tjahpas piktas. Nuppille vähän mangelis, nu kalla muhtak. Ja nuppi oli tämän jaurikäyttä. Ja tämän jaurikäyttä, tästä on paljon muora tekoja. Ohta sohki tämän jaurikäyttä. Ja tämän mä ajan sohkikurri. Ja täältäkin viikko kun jäädä julkkin ja kun aina olen koulutettu suuttaan tästä kätti. Te viikkaa kun julkkin ja kun jäädä. Ja täällä mun alkin tuli. No mä hiimä se on ollut muistutiel. Iti ei saa, kuhkin eri luottas. Tyyppä kun le siskari vihta kilometri eri luottas. Ei mukaan tiedä siskari, mutta lääkö ei ole kuhki. Ja tämä poodi, kun tämän vuodenhan raikki, tämä koko hellu poodi. Ja noppi mä hollin tuohon muodon. Tälle mun juuritilin, näin ei halua mulla. Te mun palle. Ja mun joikkain. Ja joikkain tuohon jätnil osaa. Ja logan niin mä juuritilin, te ei halua mulla. Mä eikä vettä nuolikin. Ja niin alkoi sitä hiljaa nuijärissä. Lohka lähpäällä tahkan, no kanti heillä halua mulla, mutta me ei kasvattu noin vuolikin. Nämä on takalla palttiin, niin me sitten lukaan joikalla on jolla karastan jäyri. Mun joikalla on vietty tämän ränsillä. Muskallikka aina kuokit soppi, ja ne sitten ne rokuttaa soppi, muurraa soppi. Tämä mun joikin tohko pallaan tuodassa. Joikin tohko ei tohpiin tämän ränsillä, ja tein tinkkäin ränsille nahkin ja joikain vastin ja nuolakarastan jäävi. Ja niin oli ollen noppe päälle. Tämä mun mummi hollin tohko. Ja joikain mä kun mä naiti vielä. Mä näin mä naiti patsel ja te teko vähän alas. Tämä ei pysää niin mä tässä. Tämä on mun kehtsä tohko. No latkalle ja pahentan jäävi katsia. En jäädä. Niin te viikkapäätän, se kuten jäävällä. Nuppi kaltuutti kustuolahpu. Ja nuppi viikka.
No mä kai joikai. Mä kai niin joikin, mä kai niin tiekäleillä halua. Ja niin lohkaan ton lähkeen, ton tämän lähkeen mi vikka huolikin pasi vastaan tohku oakku. Teillä riekta ilään aina liikku passin parka, mä ei teki. Ja mä kai joikai me rohkutu ja ja ei maista laime ko boi, mu ihte lima deoski rohtus. Ah ma ei meillä aloin, niin me ei ei jorongal ala ma olomut. Ja de ne me ka takal tashatte nuo, mun ei tiedä vielä on nekin leikki kohta sähte ala mulo mut mutta ei soita, mitä soittus mun ojan mi ja teko muistus. Mä toi passiin tai lain jo ide sitja kun mä me joikaimme rukutut. No mun ei tiedä. No tällä pahtsan te kakkar kaitsalta märkka munni. Mulla on täällä jutsella tien. Mun aina teko ne tämän kovaa.